Recording this meeting. No niin, nyt se ilmeisesti menee purkkiin. Tuolla ainakin näkyy, että recording. No niin, anna palaa. Yrittäjäkurssin tämmöinen ryhmätyö, mitä varten nyt sitten alamme haastattelemaan yrittäjää. Mä olen Linda Kiviranta ja meillä on täällä haastateltavana Sauli Kiviranta. Moi moi. Veljeni. Kyllä. Sauli on Delta Sygni Labs yrityksen perustajia. Kyllä. 1 3, eikö niin? 2 perustajajäsentä on tällä hetkellä aktiivisena. Aloitetaanko sillä, että kerrot vaikka, että mistä teidän yritysidea lähti? No joo, se on sitten vähän pitempi tarina, mutta eikä sitten haittaa, vaikka se on pidempi. Onko se huono aloituskysymys? Ei, jos se on ihan hyvä pohjustus. Delta Sygni Labs Oy sai alkunsa VTT:llä, oltiin tutkijana näiden meidän perustajajäsenten kanssa ja saatiin avaruusteollisuudelta tämmöinen kysymys, että heillä on asiantuntijoita tuolla vähän kauempana työskentelemässä kansainvälisellä avaruusasemalla ja nyt sitten ne on asiantuntijoita, ne on kovia eksperttejä, astronautteja, ne on saanut hyvän koulutuksen, mutta ne työskentelee semmoisen monimutkaisen järjestelmän kanssa, mikä on tuhansia insinöörejä ollut suunnittelemassa, niin ei niitä voi kouluttaa ihan kaikkiin juttuihin, että olisiko mitään teknologioita, mitä voisi hyödyntää, millä voisi sitten niin etänä koittaa ongelmia paremmin ratkaista. Vähän niin kuin Apollo 13 tyylillä, että perinteinen tapa on tähän mennessä ollut se, että meillä on fyysinen mock-up maassa, ja sitten jos astronauteilla tulee ongelmia, niin yritetään fyysisellä mock-upilla. Mock-up on niin kuin kopio siitä fyysisestä laitteesta. Euroopassa on esimerkiksi kansainvälistä avaruusasemasta semmoinen 1:1 kopio, ja niin se voi sitten ihmetellä, jos tulee ongelmia. Ja Apollo 13 tyyli, että perinteisesti yritetään luonnollinen kopio saada ja sitten yritetään toistaa ne kaikki vaiheet, että mitä korjausoperaatioita voisi tehdä. Ja me sitten ruvettiin miettimään, että eikö tätä nyt voisi vähän paremminkin tehdä. Että, no toinen vaihtoehto, jos lähetetään sinne pari insinööriä, ammutaan raketti, muutama miljoona maksetaan, sitten saadaan lisää kavereita sinne tekemään huoltotehtäviä. Ja tultiin siihen tulokseen, että ehkä meillä on teknologinen keino, millä me voitaisiin niitä astronautteja sillä auttaa. Ja ruvettiin tekemään tämmöistä projisioidun lisätyn todellisuuden järjestelmää kuin Astrovar. Ja ideana oli se, että nähdään live-videolinkin kautta, että mitä sillä avaruusasemalla tapahtuu. Ja sitten pystytään lisätyn todellisuuden avulla opastamaan takaisinpäin, että hei, mittaapas jännite tuosta pisteestä tai avaapas tämä pultti. Eli pystyy osoittamaan semmoille etälaaserosoittimilla näyttää avaruuteen kavereille, että tarkistapas mikä jännite tuolla pillissä on. 2012 VTT:llä saatiin semmoinen eka prototyyppi kyhättyä meidän labrassa ja käytiin sitten Thales Alenia Spacelle esittelemässä sitä Italiassa 2012 loppuvuodesta. Nehän sitä innostui siitä, että tämä on just sitä mitä tarvitaan. Mutta he ei voi ostaa tätä tutkimuslaitokselta, että sillä pitää olla tuote ja yritys takana, joka antaa tuotetukia ja muuta. Niin siitä sitten saatiin päähän, että käynnistämme oman yrityksen ja saatiin VTT:n johtoportaalta tuki sille ja 2013 kesäkuussa sitten hypättiin Delta Sygni Labs Oyn puikkoihin sieltä VTT:tä ja lähdettiin rakentelemaan sitä lisätyn todellisuuden etätukijärjestelmää. Kyllä. Joo, voisiko sanoa näin, että siis teillä tuli, se nyt ihan hyvässä työpaikassa kuitenkin. Ja no, valtiolla tutkijana niin. Tekemässä virtuaalitodellisuuden hommia, vakiopaikka. Tämmöinen päähänpisto. Niin, se on vähän semmoinen tavallaan niin tilaisuus avautui siinä ja sitten sillä lailla kuitenkin on semmoista yrittäjähenkisyyttä perheessäkin ja aina ollut. Niin ajateltiin, että katsotaan miten tässä käy. Ja ihan hyvä sillä lailla VTT:ltä saatiin 2 vuotta niin virkavapaata, että jos 2 vuoden sisällä tulee semmoinen olo, että firmasta ei tule mitään, niin oltaisiin päästy takaisin sinne hommiin. Se oli oikeastaan semmoinen suurin tuki, taloudellinen tuki tai henkinen tuki, mitä
saatiin siinä kohtaa, että uskallettiin lähteä ylipäätänsäkään sitten pois sieltä. Niin, tosiaan se on vähän semmoinen, tuo oli suurin tuki, mikä me saatiin silloin, kun perustettiin firma ja IPR meille luovutettiin VTTltä, että onnea matkaan pojat, että saa mitään sijoitusta eikä muuta, mutta tämä on se, miten me voidaan teitä auttaa ja toivotaan. VTTllä on semmoinen niin mentaliteetti ja ajatusmaailma, että kuitenkin valtion laitos ja muuten, niin tärkeintä olisi, että saataisiin niistä niin tutkimustuloksista liiketoiminta. Business from technology oli se slogani ainakin siihen aikaan, ja se oli niin se semmoinen, että ehdottomasti pojat ei muuta kuin lähteköhän yrittäjä. Mutta startup-elämähän on vähän semmoista, että sä hyppäät vuoren huipulta alas, sulla on repullinen osia siellä repussa ja sä toivot ensinnäkin, että sä et ole ottanut vahingossa eväsreppua mukaan, vaan sulla on se oikea reppu, missä on ne yrityksen rakennuspalikat ja sitten sä lähdet vapaapudotuksella ilman minkäänlaista sijoitustukia tai muuta. Sä rupeat kaivelemaan sieltä repusta osia ja toivot, että niistä saa jonkunnäköisen lentokoneen tai vähentää liitimen rakennettua ennen kuin plätsähät mahalaskuun sinne maahan. Niin semmoista se alaku oli, että ruvettiin rakentamaan sitä meidän järjestelmää ja ehtimään asiakkaita. Ja tietysti meillä se avaruusteollisuus oli siinä alussa ensimmäisenä asiakkaana, että sillä lailla semmoinen tietynlainen varmuus, että jotakin kauppoja ainakin saadaan tehtyä. Kyllä. Teillä oli idea, tavallaan täysin uusi idea, mistä teillä heitte tätä firmaa kehittämään. Kyllä. Se oli vähän niin kuin semmoinen, Peter Thielillä on tämmöinen konsepti kuin 0–1 yritykset, mikä tarkoittaa sitä, että kun ei olla pelkästään ykkösestä N-yritykseen, se on semmoisia, että on olemassa olevat markkinat ja sä vaan keksit jonkun uuden tavan tehdä vaikka traktori. Sulla on joku hieno idea, että nyt mä teen uudenlaisen traktorin. Se on vähän niin kuin yhdestä N kehitystyötä, että olemassa olevat markkinat ja asiakkaat, jotka tietää, että ne tarvitsee traktoreita, ja sä sitten menet markkinoille rakentelemaan uuden tyyppistä traktoria. Mutta meidän tilanteessahan se tuommoista teknologiaa niin kuin aikaisemmin ollut, ja silloin ei tiedetty covideista eikä mistään muusta mitään, niin yritykset, niillä ei ollut sellaista tietoisuutta, että etätuki. Totta kai etäpalavereita kaikki on paljon pitänyt, mutta se, että niin kenttähenkilöstöä, huoltohenkilöstöä etänä tuettaisiin jotenkin, se oli täysin niin vieras konsepti. Siinä mielessä se oli täysin niin 0–1 tyylinen firma, että jouduttiin paljon kiertää yrityksissä perinteisissä yrityksissä. Se oli oikeastaan, kun avaruusteollisuudelle käytiin sitten tekemään niitä kauppoja ja siellä oli yksi tämmöinen astronauttien kouluttaja, niin se sitten sanoi meille, että pojat, että tämä on huippujuttu, mitä te olette tekemässä. Että kannattaa ehdottomasti mennä niin perinteiseen teollisuuteen, että te saatte niin prosessit ja niin tuotannon ja muun niin pelaamaan tosi hyvin, että jos te hiotte ne kaikki toiminnallisuudet ja muut siellä perinteisessä teollisuudessa, niillä on samantyylisiä ongelmia, niin sitten se varmasti tulee menestymään myös avaruusteollisuudessa. Sitten lähdettiin sitä meidän 0–1 konseptia viemään eteenpäin. Joo, joo. Milloin te olette pistänyt firman pystyyn? Se oli 2013 kesäkuussa. Paperitöitä jouduttiin tekemään jonkun verran se Italia, puoli vuotta meni VTT:lle paperitöitä tehdä ja muuta. Ja sitten 2013 hypättiin tosiaan vuoren rinteeltä alas. Ruvettiin kasaamaan jonkunnäköistä liidakkia. Nyt kesällä tulee 8 vuotta. Niin? Joo, kyllä. Joo. No mikä sua motivoi yrittäjyydessä? Mikä mua motivoi? Siinä on monia eri aspekteja. Mikä sut motivoi lähteen siihen, ottaa sen riskin ja no kyllä se oli niin siis, no oikeastaan siinä oli se, että se oli tosi mielenkiintoinen projekti. Ja sitten kun kuitenkin oltiin jo yli 5 vuotta, mäkin olin jo ollut niin tutkijana, niin siellä oli nähnyt ja kokenut kaikenlaista ja oli vähän niin semmoinen mentaliteetti, että olisi se hieno vähän niin testata, että onko näistä meidän tutkimustuloksista kellekään tässä universumissa mitään hyötyä. Että kun se on joskus varsinkin niin basic researchin puolella, se on aika pitkässä juoksussa, saattaa mennä 50–100 vuotta, että sun tutkimustulokset päätyy jonkun hyödyksi. Mehän tehtiin soveltavaa tutkimusta, niin se on vähän pienempi se elinkaari. Mutta
se oli vähän niin kuin mielenkiintoinen semmoinen tieteellinen omanlaatuisensa sen tutkimuksen jatkaminen, että nyt lähdetään testaamaan kentälle, että onko näistä meidän ideoista mihinkään. Mutta kyllähän se vähän semmoinen liian kaunis tarina olisi, jos se ihan puhtaasti pelkästään tuossa, että nyt lähdetään maailmalle testaan. Mutta se oli oikeasti, meillä oli paljon semmoisia tieteellisiä konsepteja, mitä me tuohon Astrovaariin siihen AR-laitteeseen, ja sehän sitten myöhemmin muuntautui Pointer-sovellukseksi. Niin paljon semmoista niin kommunikointiin liittyvää tieteellistä mentaliteettia, että miten me voidaan parantaa ihmisten välistä kommunikointia ja varsinkin niin tiedon, tämmöisen käytännön tiedon kommunikointi. Että tämmöistä eksplisiittistä tietoa on tosi yksinkertainen tallentaa esimerkiksi tietokantoihin ja tekstimuotoisina ja kirjoittaa artikkeleita, ja sitten on tämmöinen toisen muotoinen tietämys, on niin tacit knowledge, mikä on niin sitä käytännön osaamista. Sitä on äärettömän vaikea tallentaa, pistää purkkiin. Mutta sitten me huomatte, että lisätty todellisuus voisi olla sellainen lähestymistapa, että millä on niin helppo kommunikoida tämmöistä käytännön osaamista. Se oli ehkä semmoinen niin ydinjuttu siellä taustalla. Yeah. Tietystihän siellä nyt aina houkuttelee se taloudellinenkin puoli, että on oma vapaus. Ei pelkästään tehdä töitä muille. Ja sitten varsinkin, että kuinka suuri vaikutus niillä omalla työllä on, taloudellinen vaikutus, että eihän niitä niin tutkia ikinä näe sitä taloudellista arvoa, että se laarisee sitten johonkin Oyn, jonkun konepajan, mille tehdään hommia, niin niiden tilipussiin. Semmoinen taloudellinenkin puoli, että ne nyt ainakin ollaan itse kontrollissa, ja jos tästä nyt meidän ideoista jotakin hyötyä jollekin on, niin sitten päästään myös itse saamaan sitä taloudellista hyötyä niistä omista ideoista. No, mikä siinä on, jos ajatellaan tätä yrittäjälämää, niin mikä siinä on hienoa? No sehän on se täydellinen vapaus. Se on kiva. Varsinkin jos pakkohan se yrityksen olla, mikä ihtiä kiinnostaa. Nyt ollaan aika heikolla jäällä, jos lähdetään vain yrittäjäksi ja tehdään jotakin, että kyllä se pitää olla se oma intressi siellä siinä aiheessa, ja sitten se, että sä pystyt niin vapaasti tekemään päätöksiä, ja joskus isoissa organisaatioissa sä näet paljon semmoisia niin epäkohtia, että noin ei välttämättä kannattaisi tehdä, mutta ne organisaatiot on niin suuri, että siellä on hankala sitten muutoksia saada aikaan, niin sitten kun on oma yritys, niin siellä on huomattavasti helpompi välillä ehkä hakata päätä karilan mäntyyn ja tehdä niitä omia virheitä ja toivottavasti oppia niistä, mutta sitten myös yrittää välttää sellaisia virheitä, mitä on nähnyt muissa yrityksissä. Ja onhan se hienoa sitten, kun viha ja viime näkee sen oman kättensä työn siellä jossakin asiakkaan käytettävissä. Niin. Onko sitten vastakohtaa, että mitä voisi olla semmoiset negatiiviset? Se, että sulla on sehän on että sulla on täydellinen vapaus ja olet itse vastuussa kaikesta, niin kyllähän sieltä stressiä tulee aika lailla, että sulla ei ole missään välissä sulla ei ole semmoista hetkiä, että sä pystyt tavallaan lähteen töistä pois. Yrittäjänä sä oot aina töissä, ja ne huolet ja murheet ja taloudelliset puolet ja kauppojen teot ja kaikki ne kaatuu sun niskaan, että sun on itse ratkaistava ne ongelmat. Meillä ei ruikutus auta, mutta painettavaa eteenpäin. Että oikeastaan semmoinen, niin kuin voisi sanoa, semmoinen vinkki tai niin kuin kannustus kaikille, jotka ikinä yritystä tekee, tai vaikka opiskelijoille tai muille teillekin, että mä tykkään itse lukea kirjoja, varsinkin semmoisia niin kuin elämänkertoja, ihmisiä elämänkertoja, jotka on tehnyt jotakin hienoja juttuja, ja niissä on hyvin kantava teema kaikissa se, että tulee olemaan kaikki erittäin vaikeita, sulla tulee olemaan paljon ihmisiä, paljon hyviäkin ihmisiä, mutta paljon myös sellaisia ihmisiä, jotka yrittää sua vakuuttaa siitä, että ei kannata, älä missään nimessä tee, et sä kuitenkaan saa. Se on liian riskialtista, se on liian vaikeaa. Ja sun pitää vaan jaksaa painaa eteenpäin ja menemään ja uskoa siihen omaan tekemiseen. Se on kaikilla vaikeaa. Joskus tulee semmoinen epätoivoinen olo, että onko tämä pakko olla näin vaikeaa, mutta kyllä se vaan on semmoinen, mutta se on kaikilla yhtä vaikeaa, että et sä ole mikään spesiaalikeissi, että sä voit mennä itkeä itsesi uneen, kun
universumi kohtelee sua kaltoin. Se on vaan semmoista. Ei ole Joo. helppoa. Mutta kyllä siellä on niitä hyviä semmoisia sitten valonpilkahduksiakin aina, mitkä auttaa jaksaa. Nytkin just saatiin Valametti julkaisi osavuosikatsauksen, sai siellä osavuosikatsauksen, niin että ensimmäisellä sivulla se kansisivu, niin taustakuva on siellä meidän pointerisovellus näkyy siellä Valametin huoltomiehen kourassa. Niin ne on semmoisia pieniä valonpilkahduksia, että kai sitä on jotakin tullut oikein tehtyä, kun asiakkaat arvostui ja saatiin hyvää palautetta asiakkaalta muutenkin. Ehdottomasti se on hieno. Miten koet, minkälaisia henkilökohtaisia ominaisuuksia yrittäjyys tarvii? Yrittäjyys tarvitaan. Yrittäjyys. Kyllä se pitää olla semmoinen mentaliteetti, että just että kaikki on sun vastuulla. Mikään ei ole sun alapuolella. Jos sä koet, että sä et pysty sitä karkkipaperia noukkiin sieltä lattialta, että se on jonkun muun tehtävä, niin sitten se yrittäjyys ei ole sun juttu. Että se on kaikissa olosuhteissa kaikki vastuu. Vaikka sä palkkaat työntekijöitä, niin se ei sitä vastuuta sinulta. Vaikka ne sun alaiset tekee virheitä joskus ja kaikki ei mene ihan nappiin, niin loppupelissä aina se vastuu on sulla itsellä. Se on vastuunkantaminen sen ymmärrystä, mikä ei voi olla sun alapuolella, on tärkeää. Ja kyllä se pitkäjänteisyys ja semmoinen stressisietokyky, se luultavasti tulee niin vuosien varrella sitten, kun on yrittäjänä, niin toivottavasti on stressisietokykyä muutenkin, mutta semmoinen, se on hyvin vapauttavaakin myös jossakin vaiheessa, kun tajuaa, että joskus olisi tämmöisessäkin tilanteessa saattanut jopa ruveta stressaamaan, mutta nyt on menty kyllä niin monesta kuralatäköstä yli, että tämä ei oikeastaan tunnu missään. Lähinnä vaan naurattaa kaikennäköiset kommellukset. Niin stressiä saattaa joskus olla, mutta pitää vaan oppia hyväksymään tietyt asiat. Sijoittajat joskus sanoo, että startup-yritykset on semmoista niin noppaa heittä sitten niistä tyyliin 100 onnistuu. Niin mä joskus käytän semmoista sanontaa niin startup-yrityksestä varsinkin, että aina kun sä heität noppaa, niin sä heität 6. Ja sitten sulla on täys vapaus myös painottaa sitä noppaa. En sano, että sun pitää tehdä niin kierroja juttuja, mutta niin sanotusti painottaa noppaa, koska sä oot itse pystyt tekemään sen tuotteen niin täysin niin hyväksi, kun sä näet ja koet parhaaksi, että sä aina rollaat 6, sä saa ne kaupat tehtyä asiakkaan kanssa ja asiakas on tyytyväinen. Se sillä. Niin kauan kun sä keskityt siihen, sä et keskity omien ongelmien ratkaisemiseen, vaan siihen asiakkaan ongelmien ratkaisemiseen, niin sitten sä rollailet 6 tyylikkäästi ja pääset eteenpäin. Asiakaslähtöisyys. Kyllä, se on äärimmäisen tärkeä. Vaikka mulla on rajalliset resurssit, vaikka mulla ei ole ehkä parhaat mausteet tai raaka-aine, niin kyllä mun pitää pyrkiä ja yrittää tehdä se parhaan, että se asiakkaalla on hymy huulilla ja se kokee saaneensa vastinetta rahalle. Se on vähän niin kuin se semmoinen jonkunnäköinen ammattiylpeys. Tämä on mun juttu ja mä tykkään tätä tehdä ja mä aina pyrin parhaani. Vaikka sillä asiakkaalla nyt onkin ollut huono päivä, ei se välttämättä tarkoita, että se on mulle vihane, eikä mun tarvitse siitä ruveta kiukkuilemaan vaikka asiakkaalla. Mitäs mä seuraavaksi keksin, että mä saisin tuo yhden kurttuotan taas vähän hymyilemään. Ammattiylpeys olisi kyllä huippu, jos ihmisillä olisi. Kokisi sen omaa ammattinsa semmoiseksi haasteeksi, että miten mä pystyn tästä tekemään vielä paremmin. Mä kysyn sulta seuraavaksi, että kelle sä suosittelisit yrittäjyyttä? Kelle mä suosittelisin yrittäjyyttä? Melkein kaikille jossakin muodossa. Jos vaan mahdollista. Jos on esimerkiksi, että on perhettä tai muuta ja on vakiotyö, niin totta kai se on tärkeää, että sä pidät huolen perheestä, että yrittäjyys on aika riskialtista. Sulla pitää olla ne tietyt olosuhteet ja semmoinen, että sä et ota liikaa riskejä. Että sun pitää täysin hyväksyä se todellisuus ja olla aika raadollinenkin siinä, että mikä nyt helmeä mun sanoa tässä, että alkaa realisteja ja itse hyppään vakipaikasta palkkatyöstä täysin ilman sijoittajia tai muuta tekemään. Niin
No, mutta olihan meillä tosiaan se niin hätävara siellä pari vuotta, että oltaisiin päästy VTT:lle takaisin, jos olisi haluttu mennä. Ja oli semmoinen pieni backup. pieni backup siinä, että uskallettiin mennä. Että yrittäjyyttä kannattaa harjoitella ja harrastaa ja niin jos mahdollista, niin aloittaa pienestä, että jos pystyy niin oman työn ohessa tai iltaisin vaikka pistää, sanotaan, että haluaa vaikka myydä nettikaupassa jotakin juttuja tai askartelee jotakin, haluaa niitä ruveta myymään, niin pistää vaan nettikaupan pystyyn tai jonkun valmiin paketin jostakin nettifirmalta kikkareja ostaa toiminivellä tai rupeaa vaan johonkin Facebook-gruppeihin laittaa myyntiin jotakin kakkuja, mitä värkkäilee. Kun ei odota, että se on heti ensimmäinen, siellä on 700 kaveria jonossa huutamassa, että kuinka ihanaa tämä maailma. Että se on semmoista justi kärsivällisyyttä ja pikkuhiljaa opetella ja katsella, että miten markkinat reagoi ja miten ne ihmiset käyttäytyy ja mistä ne tykkää ja mistä ne ei tykkää ja ruveta niin kasaamaan niitä vakioasiakkaita, jotka näkee sinussa sen kauneuden, että sinä olet, sinulla on ammattiylpeys. Että sä mainitsit sen luottamuksen. Se on justiin se, että itse esimerkiksi, kun että on joku putkimies käy. Sitten kun näkee, että okei, tämä teki hyvin hommansa, niin se on älyttömän, minä en ikinä vaihtaisi esimerkiksi putkimiestä. Jos mulla on semmoinen, että mä tiedän, että se hoitaa hommansa hyvin, niin mulla ei ole varaa jonkun 50 sentin pienemmällä tuntipalakalla testata, että jos joku toinen putkimies on pikkusen halvempi. Kyllä mä mieluummin maksaa siitä, että nyt tulee varmasti hommat hoidettua, niin sen takia mä oon vakio-asiakas jollekin putkimiehelle, tai jos mä jostakin rautakaupasta, mä tiedän, että mä saan sieltä just ne romut, mitä mä tarvitsen, ja kassalla on hymyhuulilla, niin ne saa omat bonuksensa siitä, niin kyllä mä oon vakio-asiakas. Kyllä se hyvä palvelu ja se, että pystyy luottamaan siihen, että hommat tulee hoidettua hyvin, se on sitä lompakolla äänestämistä. Se on sitä lompakolla äänestämistä. Kannattaa luottaa hyvään laatuun. Ja maailmalla huonolaatuisia juttuja on ihan tarpeeksi, niin ei meidän tarvitse huonolla laadulla lähteä kilpailemaan. Niin, se kysymys oli varmaankin, että minkälaisille ihmisille suosittelisin. Ja oikeastaan mä suosittelen kaikille, että kannattaa edes pienemmissä määrin yrittää. Koska se on jännä, koska jos sä oot ihan palkkatyöläisenä, se joskus on jopa vaikea hahmottaa, että miten tämä minun työni tässä, jos sä oot vaikka sanotaan varastomiehenä jossakin firmassa, että miten tämä nyt vaikuttaa siihen, että firma pärjää ja mistä se mun palkka oikeasti tulee. Se saattaa joskus vaikuttaa tosi etäiseltä, että mä nyt vaan tässä vaihdan omia tuntejani tilipussiin, mutta kyllä se tulee se sun palkka siitä, että kun 37 000 laatikkoa on nyt maailmalle lähetetty firmasta, ja niistä vaan 1% on nurkat rutussa ja kolhittu siinä, kun sä oot trukilla niitä laatikoita sieltä, niitä paletteja siirrellyt. Että sulla on niin pieni se prosentti, että kuinka paljon niitä tulee palautuksena takia. Mulla esimerkiksi mä tilasin lämminvesivaraa ja sieltä on pellit rutussa. Se antaa semmoisen pienen huonon kuvan siitä toimitusketjusta ja firmasta, mutta ne sentään ilmoittaa, että he ehdottomasti laittaa uuden etupellin siihen tilalle, että ilman mitään kustannuksia. Sitten on itsellä, että kyllä, kiitoksia. Pystyn luottaa siihen, että jos tulee ongelmia. Sekin on yksi semmoinen juttu, mikä yrittäjänä on äärimmäisen tärkeä, että virheiden tekeminen ei ole paha juttu. Kun sä mahdollisimman nopeasti kykenet myöntämään sen asiakkaalle. Sori. Me lähetetään sulle uusi paneeli. Niin silläkin lailla se on äärimmäisen tärkeä siinä luottamuksen Niin se varastomiehen palkka. Se palkka tulee siitä, että se toinen varastomies kolohii kaikki paketit ja pyörittelee niitä pitkin lattioita ja potkii sinne rekan lavalle, kun rekkamies tulee. Ja siellä on iso huomattava prosentti niistä paketeista tulee palautuksena ja asiakkaalle tulee huono kuva ja koko firmasta. Ja vuosi myöhemmin firma on taloudellisissa vaikeuksissa sen takia, kun sillä on huono maine markkinoilla ja joutuu irtisanomaan 700 työntekijää maailmanlaajuisesti sen takia. Ja lopputulos on vaan siinä, että se yksi varastomies siellä perseilee eikä ymmärrä sitä, että senkin pitää vaan hommansa tehdä kunnolla ja olla ylpeä siitä työstään, että vaikka sitä ei kukaan tule sanomaan, että nyt on hyvä, hieno juttu. Meillä on
%3 pudonnut tämä palautusten määrä sen takia, kun varastomiehet ei ruttaa niitä paketteja siellä trukilla ajellessa. Vaikka ei sitä kukaan tule sulle sanomaan, niin sulla pitää ammattiylpeys olla ja nähdä se, että sen takia mulle tästä maksetaan. Mä teen työni kunnolla ja loppupelissä asiakkaat on tyytyväisiä siihen. Sieltä asiakkaan pussista se minun palkka tulee siitä, että minä teen hyvää työtä. Vaikka minä en ole suoranaisesti myyjänä siellä, enkä mä ole rakentamassa sitä tuotetta, mä osa sitä firmaa ja sen osa firman palvelua ja se asiakas mulle sen palkan maksaa. Ei se mistään ihmeestä, ei se mistään tipu jostain puusta ne rahat. Se tulee sieltä asiakkaan pussista ja se on osa sitä asiakkaan tyytyväisyyttä. No, nyt vähän tässä kartoitettu tätä sun yrittäjyyspolkua, niin voitaisiin siirtyä sitten tuohon yrityksen liiketoiminnasta puhumiseen. Miten sä kuvailet teidän yrityksen liikeideaa? Mikä on teidän liikeidea? Me vähän tuossa alussa sä kerroitkin siitä jo, mutta käydään nyt vielä. Meidän se liiketoiminnan lisäarvo, mitä me tuotetaan teollisuudelle, sehän pitää aina yrittää ymmärtää, että miksi tästä sun tuotteesta maksetaan. Jos sä näet sen, että sun tuote maksaa 1 euron, 100 euroa, 100 000 euroa, mitä tahansa, niin asiakkaan pitää saada vähintään 10-kertainen lisäarvo siitä sun tuotteesta. Sun pitää pystyä tuottamaan lisäarvoa. Varsinkin jos sä oot menossa johonkin, missä on kilpailijoita jo. Sen asiakkaan pitää nähdä sun tuotteessa 10-kertainen lisäarvo siihen olemassa olevaan ratkaisuun verrattuna, jotta niillä on mitään järkeä sitä tuotetta vaihtaa tai antaa sulle mahdollisuus näyttää, että sun tuotetta kannattaa käyttää. Ja meillä esimerkiksi se lisäarvo on siinä, varsinkin vielä muutama vuosi sitten, kun kukaan ei ymmärtänyt, että on hyvä vaihtaa prosesseja, että ei välttämättä aina ole järkevää ottaa lentokonetta ja lähteä käymään asiakassaitilla katsoa, että mitä siellä paperikoneelle nyt kuuluu tai mitenkäs nyt dieselmoottorilla menee siellä laivalla tai mikäs tällä tuotantolinjalla automaatiojärjestelmässä nyt on ongelma. Ennen vanhaan se oli ihan normaalia, että ihmiset asiakas laittoi tukipyynnön ja otettiin firman paras asiantuntija, tilattiin sille business-luokan lentoliput, mitkä maksoi muutaman tonnin ja se kaveri oli viikon reissulla vaikka Kiinassa, firman paras kaveri ratkomassa ongelmia ja tuli viikon päästä takaisin. Ja sillä väliin oli tullut 7 uutta support-requestia. Niin meidän lisäarvoidea ja liikeidea oli siinä, että mehän pystyttäisiin huomattavasti paremmin hyödyntämään tätä parhaan asiantuntijan tietotaitoa, jos me pystyttäisiin etänä antaa sellainen työkalu, että tämä asiantuntija pystyisi etänä auttamaan sitä paikan päällä olevaa teknistä henkilöstöä. Ongelmahan ei ole se, että henkilöt ei osaa avata muttereita tai mitata jännitteitä jostakin automaatiojärjestelmästä. Kaikki tekniset henkilöt siellä saitilla osaa tehdä sen, mutta mitä ne ei tiedä, niin mikä on sen asiantuntijan lisäarvo, on se, että se tietää, missä järjestyksessä pitää tehdä, miten niitä tulkitaan, jos on joku laite epäkunnossa tietyllä tavalla, ja silloin on sellainen mentaalimalli siitä, että mistä sitä kannattaisi lähteä virheitä ehtimään. Ja perinteisesti se on aina joutunut lähteä sinne saitille, lentään Kiinaan ja ruveta ihmettelemään, ottaa yleismittarityökalupakista tai oskiloskooppia ja lähteä analysoimaan sitä. Ja meidän ajatus oli se, että me tehdään niin hyvä kommunikaatiotyökalu, millä me pystytään etänä. Se asiantuntija pystyy etänä niin hyvin ohjeistaan sitä paikallista henkilöstöä, niin kuin se olisi itse siellä tekemässä sitä työtä. Ja tällä tavalla esimerkiksi, jos paperikone menee rikki jossakin Brasiliassa ja perinteisesti suomalainen kaveri on lähetetty sitä paperikonetta huoltamaan, niin siinä on sen, että se on päässyt sinne saitille, niin on saattanut miljoonia tulla jo vahinkoa siitä, että se paperikone ei ole käytössä. Tai joku kemianteollisuuden prosessi, niin siellä saattaa olla 10 miljoonia edestä mennyt prosessi sitä materiaalia hukkaan pilalle sen takia, kun tehdas on seisonut. Aika on rahaa. Aika on rahaa, niin sehän on suoraan siinä nähdään se, että sen sijaan, että se tilataan lentoliput, kaveri hyppää lentokoneeseen, lentää Brasiliaan, siinä menee 12 tuntia, menee hotellille, aamulla taksilla saitille, niin siinä on mennyt jo vähintäänkin vuorokausi ennen kuin on saatu mitään aikaiseksi. Ja nyt meidän työkalulla se kaveri pystyykin välittömästi
niin kuin sanottu, tuote on suunniteltu sillä, että se on niin kuin sä olisit paikan päällä itse siellä neuvomassa niitä henkilöitä. Sä oot välittömästi paikan päällä kertomassa niille, mitä pitää tehdä, millä työkaluilla tehdään ja pystyisit niin sanotulla remote fix rateillä, eli etänä korjaamaan ne ongelmat. Ja sen sijaan, että sä oot viikon tekemässä sitä yhtä keikkaa, niin nyt sä ootkin yhtäkkiä pystyt tekemään 1 vuorokauden aikana vaikka 3 tuommoista samanlaista keikkaa ihan ympäri maailmaa. Nyt sä näet sen, että sen sijaan, että meille maksaa kymmeniä tuhansia se 1 viikko, kun se kaveri on saitilla, asiakas on hävinnyt miljoonia potentiaalisesti sillä välin rahaa, niin nyt asiakas ei ole hävinnyt kuin 100 tonnia, se on ollut 2 tuntia se paperikone jumissa. Siinä on jo kerroin aika hyvä. Asiakas pärjää tässä meidän uudella liiketoiminta- tai tämmöisellä uudella huoltoprosessilla. Asiakas on tyytyväinen, se säästää 10-kertaisia määriä rahaa. Ja lisäksi se firma, joka käyttää meidän työkalua, pystyykin yhtäkkiä se sama asiantuntija pystyy viikon aikana tekemäänkin vaikka 10 huoltokeikkaa virtuaalisesti sen sijaan, että se tekisi 1. Ja siinä tulee se 10x, 10-kertainen lisäarvo siihen vanhaan malliin verrattuna. Ja silloin niiden kannattaa ruveta tekemään tällä uudella mentaliteetillä. Nyt tietysti COVID on vähän muuttanut, kun on kaikki tajunnut, että eihän se olekaan näköjään hirveän fiksu juttu aina olla lentelemässä ees taas maailmaan. Mutta tämä tarina jo osoitti sen ennen COVIDia, että taloudellisesti tämä on asiakkaalle 10 kertaa parempi tämä toimintatapa ja myös teille itselle, että pystytään asiantuntijanne ammattitaitoa hyödyntämään 10-kertaisessa määrässä. Ja ymmärsin mä oikein, että tähän tämmöiseen asiaan, tähän ei ollut tavallaan niinku ratkaisua ennen kuin te rupesitte tätä Pointeria ja tätä ja Delta Sygni Labs yritystä perustamaan. Niin meillähän se ensimmäinen asiakaskunta oli avaruusteollisuus, missä tietoliikenneyhteydet on erittäin haastavat. Niin siihen ei ollut tietoliikenneratkaisuja, me jouduttiin oma protokolla tekemään, että tämmöisissä ääriolosuhteissa voidaan ylipäätään live-videopuheluita järjestää. Ja lisäksi sitten se, että me saadaan siltä saitilta video, että me nähdään mitä siellä tapahtuu, saadaan live-audio, että voidaan keskustella paikallisen henkilöstön kanssa, niin siitä puuttuu se tavallaan palautekanava, feedback-channeli, millä sitten sä opastat takaisin sitä. Et eihän se riitä pelkästään, että mä näen, mitä siellä tapahtuu ja yritän, varsinkin avaruusteollisen kontekstissa. Jos avaruusasemalla siellä ei ole yläalaa, vasen, oikea suuntia oikeastaan ollenkaan, kun siellä ei ole painovoimaa. Se on hankala sanoa, että avaappa toi mutteri tuosta yläpuolelta, kun sä näet kuvaa sen live-kuvaa. Koska se astronautti saattaa leijalla siellä ylös alas. Se tekeekin sitä kommunikoista huomattavasti hankalampaa, niin AARan avulla, lisätyn todellisuuden avulla, se on niin paljon helpompi, kun sä voit näyttää, että tuo mutteri tuossa, avaa tuo. Tai sillä AARan avulla etänä pystyt osoittamaan suoraan sitä kappaletta, että avaa tuo mutteri tuosta. Niin se tavallaan se AAR, lisätty todellisuus, sitä ei aikaisemmin ollut hyödynnettävissä tuommoisessa mittakaavassa, missä me sitä pystytään nyt tekemään. Se ei ollut käytännössä teknologisesti edes aikaisemmin mahdollista tämmöistä kommunikaatiojärjestelmää rakentaa. Nyt on tavallaan oikeastaan aika oikea sille. Eli millainen on Repsen liikeidea? Sä selitit tuossa ja kerroitkin tuossa jo, kenelle se on kohdistettu. Joo, pääasiassa konepajateollisuus. Kaikki yritykset, millä on myyvät tuotteita kauaksi. Joskus semmoisiin olosuhteisiin, vaikka aavikolle, että siellä on joku Afrikassa joku pikkukaupunki, millä ei ole minkään näköistä sähköverkkoa saatavilla, niin niillä saattaa olla oma pieni voimalaitos siellä. Myyään vaikka Wärtsilä myy dieselmoottorin sinne heidän generaattorin sinne voimalaitokseen, niin sitähän hankala lähteä sinne huoltamaan kenenkään, kun ei ole oikein yhteyksiä. Niin on huomattavasti käytännöllisempää etänä tukea sitä paikallista huoltomiestä, joka siellä on vastuussa siitä voimalaitoksesta. Niin kaikki yritykset, jotka myy kamppeita kauaksi, kohtalaisen monimutkaisia kamppeita, ja niille tulee joskus huoltotehtäviä ja tämmöisiä, ja niin on hankala päästä paikan päälle.
Ja sitten jos siirrytään keskusteluun niin liikeideasta liiketoiminnasta siihen, että mitä me myydään, niin se 10-kertainen lisäarvon tuottaminen on tärkeää, että ylipäätänsä asiakas ostaa. Mutta meidän tuote on sitten tämmöinen software as a subscription, eli me tuotamme ohjelmistopalvelua, mistä maksetaan tuote on se pointerituote, mitä yritykset ostaa niin kuukausimaksullisena. Ja kuukausimaksullinen tuote on siinä hyvä, että sen sijaan, että mä myyn sulle vaikka kertakustannuksilta ostat tämä tuote 10 eurolla, sehän tarkoittaa sitä, että mun pitäisi ottaa huomioon siinä 10 euron laskussa se, että mä pystyn ajasta ikuisuuteen myös tukemaan sitä tuotetta. Se on se perinteinen, että kun sä oot ostanut vaikka kärkkäiseltä kahvikupin tai Stokkalta, niin sehän on, sä kerran maksat siitä ja se on ikuisesti sulla käytettävissä, kunhan sä et riko sitä. Ja sillä valmistajalla ei ole mitään vastuuta tulla liimailemaan sitä kahvaa takaisin, kun sä puotat sen lattialle. Niin entisessä maailmassa tuommoinen kertamaksullinen järjestelmä oli ihan looginen, mutta nykyään on huomattu esimerkiksi varsinkin ohjelmistoteollisuudessa se, että tuotteilta odotetaan vuosien varrella päivityksiä, korjauksia. Sitä on mahdoton tuollaisella kertakustannusmallilla tehdä. Siksi on siirrytty tähän tämmöiseen kuukausimaksulliseen juttuun. Että jos sä tykkäät tuotteesta ja sä odotat, että siihen tulee päivityksiä, uusia ominaisuuksia, korjauksia vuosien varrella, niin sen takia sä haluat maksaa siitä kuukausimaksua. Ja se firma, joka sillä taustalla on, niin se pystyy palkat maksamaan koodareille ja palveli-infrastruktuuria voidaan sähkölaskut maksaa ja muuta. Niin se meidän tuote on software as a subscription. Selittäisikö sä sitten vähän silleen, en nyt kovin laajasti, mutta jotenkin, että no miten te tätä tuotatte? No tuotettahan tuotetaan sillä, että meillä on ensinnäkin pitää olla se palvelinfrastruktuuri, missä me käytetään Amazonin palvelimia. Amazonilla on todella kattavat internetyhteydet ja sitten tämmöistä laskentakapasiteettia tuolla maailmalla niin sanotussa pilvipalvelussa. Eli meidän järjestelmä pyörii sillä pilvipalvelimella ympäri maailmaa. Meillä on nyt niin Japanissa on yksi pilvipalvelinkeskus, Irlannissa, sitten on Brasiliassa ja Yhdysvalloissa. Siinä on niin katettuna tavallaan meidän päämarkkina-alueet. Japanista Aasia, sitten Eurooppa on katettu Irlannilla ja Yhdysvallat on sillä Yhdysvaltojen palvelimella ja Latinalainen Amerikka sitten Brasilian palvelimella. Ja sitten lisäksihän se on se tietysti se käyttäjän päätelaitteen ohjelmisto, niin sanottu client-ohjelmisto, mikä on esimerkiksi Androidia, iPhone tai Windows-laitteilla, niin se sitten ladataan tuolta joko meidän nettisivuilla tai App Storesta tai Google Playsta. Minkälainen imago teillä on? No jos karkeasti sanotaan, niin me pyritään semmoista imagoa ylläpitämään, että me ollaan vähän niin kuin semmoinen no bullshit alternative tuolla markkinoilla. Että asiakkaan pitää pystyä luottamaan siihen, mitä me sanotaan. Jos me sanotaan, että tämä laite ei toimi, niin me tarkoitetaan, että se laite ei toimi, sitä ei kannata ostaa. Vaikka kuinka se on markkinointivideolla näyttänyt hienolta ja fantsulta. Ja jos me sanotaan, että tuo on tuolla lailla toimi, niin niiden pitää pystyä luottaa siihen. Meillä on vähän lisätty todellisuus, on sellainen pieni hype-alue teollisuudessa. Ja siellä on kaikennäköistä palveluntoimittajaa ja laitetoimittajaa, ja jotkut ei ihan pelaa puhtailla jauhoilla, niin siellä on vähän myös semmoista sitten katkeruutta asiakaskunnassa, että ne on testannut jotakin järjestelmää ja ne ei toimi. Mutta se, kuka niille on myynyt sen järjestelmän, niin on halunnut näppärästi nopeasti ottaa muutama euro siitä sitten välittämättä siitä, että onko se asiakas se pitkäaikainen asiakas vai ei. Niin me on pyritty positioimaan itsemme markkinoilla semmoisena, että meihin pystyy luottamaan ja meidän järjestelmä toimii. Ja meillä on ollut semmoinen kilpailuetu, että meillä on oikeastaan ainut järjestelmä markkinoilla, jonka pystyy ihan suoraan lataamaan ja testaamaan ilman minkäänlaisia sopimuksia tai koulutuksia tai muuta, että meidän järjestelmä on
free for non-commercial use, että sen voi App Storesta ladata ja testata ja katsoa, että toimiiko se. Ja sitten jos näyttää siltä, että toimii, niin voi ostaa sen myös kaupalliseen käyttöön, kun taas meidän kilpailijat on pääasiassa toimii sillä, että ne saa niiltä kysyä luvat ja lisenssit ja ohjelmistopaketit lataamaan ja muuta. Ja saattaa mennä 3 viikkoa ennen kuin sä pääst mitään edes testaamaan. Niin meillä on vähän tämmöinen erilainen lähestymistapa. Ja pyritään olemaan niin semmoinen teollisuudelle tämmöinen tietoturva painotteinen, että meidän ohjelmisto on luotettava ja tietoturvan mielessä turvallinen kampe. Mä kysyn nyt 2 kysymystä. Vastaan ensin toiseen. Mutta mä vähän niin kuin yhdistän tähän, että mikä on tämänhetkinen teidän liikevaihto, jos osaat sanoa. Ja sitten, että mitä kohti teidän visio on tavallaan niin kuin tätä yritystä johtaa? No liikevaihto on tällä hetkellä suunnilleen 500 000. Ja visiohan on se, että tuo meidän tuote pitäisi pystyä niin ratkaisemaan. Se on tällä hetkellä paras tuote markkinoilla. Luonnollisesti mulla on vähän niin oma lehmä ajassa, että joutuu niin sanomaan, mutta myös uskotaan siihen vahvasti. Se pitäisi saada kommunikoitua sitten maailmanlaajuisesti, että meillä on sellainen toimija markkinoilla, jonka järjestelmän pystyy ottamaan nopeasti käyttöön ja maailmanlaajuisesti hyödyntämään. Niin meidän visio on se, että sanotaan nyt 5 vuoden sisällä me ollaan suurin toimija alalla ja se riippuu siitä, että miten tuotetta saa eteenpäin ja ollaanko me vaan tämmöinen niche-työkalupakissa vai ollaanko me sitten työkalu, millä pystyy oikeastaan huoltoprosesseja pääasiassa muutenkin suorittamaan. Sitten se skaala riippuu siitä. Miten teillä oli alussa, kun olette yrityksen perustanut, niin tuo henkilöstö, millä porukalla te olette lähtenyt ja miten se on kehittynyt? Meitä oli 3 perustajajäsentä. 1 oli toimitusjohtaja, 1 oli tekninen johtaja ja 1 oli sitten hallituksen puheenjohtaja. Eihän olla titteleillä ole mitään merkitystä, kun firma perustuu. Silloin vaan pyritään saamaan tuote kasaan mahdollisimman nopeaa. Niin meillä oli sillä lailla, että siis kaikki työhän siinä keskittyy pääasiassa tuotteeseen ja myyntiin. Mutta me ihan oltiin kaikki 3 perustajajäsentä oltiin myyntitehtävissä ja kehitystyötehtävissä ja sitä nakkia niin sitten heiteltiin suuntaan jos toiseen ja yritettiin saada hommia kuntoon. Että se on just se, mitä alussa oli puhetta siitä, että mikään homma ei voi olla sun alapuolella. Rahaa ei ole aloittavilla yrityksillä ikinä liikaa ja sä et pysty palveluja ostamaan, niin se on vaan välillä otettava moppikoura ja luututtava ja sitten mentävä takaisin kirjoittelee asiakkaalle sähköposteja tai menee myyntipalaveriin tai kirjoittaa vähän koodia. Niin kaikki on sun juttuja. Ja siivouksesta sinne hallituksen kokouksiin ja myyntisoppareihin ja muihin asti. Mutta mehän oltiin kaikki teknisiä kavereita. Siinä mielessä niin se tuote oli ihan kohtalaisen hyvällä mallilla, mutta sitten myyntityö ja markkinointi ja kaikki tämmöinen oli ihan uutta ja jouduttiin itse opiskeluun kaikki pääsisi tekemään. Ensimmäiset palkkaukset sitten oli niin myyntipuolella. Ja siinä sanotaanko siinä parisen vuotta ennen kuin sitten oikeastaan 3 vuotta ennen kuin sitten vasta lisää kehittäjiä, pari kehittäjää palkattiin lisää. Ja lähdettiin siitä sitten kasvattaa firmaa. Rekrytointia nyt tainnut olla sillä, että ensin palkattiin myyntiin lisää, sitten palkattiin kehittäjiä, sitten taas myyntiä markkinointiin ja sitten taas palkattiin kehittäjiä. Semmoista vähän niin kuin TikTok, että joku sitä tuotetta on myytävää ja markkinoitavaa ja sitten taas kun asiakaskunta kasvaa, niin tulee enemmän tarpeita kehitystyöhön ja sitten taas myyntiä ja markkinointia. Missä teidän yritys sijaitsee? Yritys sijaitsee, pääkonttori on Tampereella ja sitten meillä on Saksassa, Hampurissa on niin meidän
Saksan toimista. Milloin te pääsitte laajentamaan Saksaan tavallaan? Siitä on nyt parisen vuotta. Se oli vähän semmoinen, justi alkoi olla Suomessa ihan hyviä asiakkaita ja ruvettiin katsoa sitä, että mihin seuraavaksi. Ja sitten tuli semmoinen mahdollisuus, että löydettiin hyvä tyyppi, joka voi sitä Saksan yksikköä lähteä vetämään. Lähdettiin siitä sitten liikkeelle. Ja myyntipainotteisesti. Pääosa tuotekehityksestä on vielä Suomessa. Kyllä. Semmoista. Siinä oli nämä ainakin kaikki, mitä varsinaisia pääkysymyksiä oli. Joo. Paljonhan tässä on tullut jo asiaa. Onhan tässä nyt vähän jotakin chattailtu. Ehkä tuossa ne tärkeimmät. Justiin se, mitä sanoo, että sama mitä sä teet, sama kuin vaikealta se tuntuu, niin muistaa vaan sen, että se universumi ei ole sinua vastaan, että se kaikki on vaikeaa. Jos se ei olisi vaikeaa, niin joku muu sen olisi jo tehnyt ja ei auta muuta kuin painaa menemään ja purra hammasta. Kyllä se siellä sitten niitä huippuhetkiä tulee vastaan matkan varrella, kun tulee niitä aha-elämyksiä. Varsinkin kun ylittää itsensä ja huomaa, että kappas vaan mähän opin tässä uuden asian. Lukemista kannustan. Varsinkin äänikirjat on aivan huippujuttu nykymaailmassa, että itse tykkään, kun tuolla ajelen pitkiä matkoja, niin aina napsahtaa joku äänikirja päälle ja suosittelen just niin kaikkia elämänkertakirjoja. Varsinkin sieltä aihepiiriltä, missä itse työskentelee, jos siellä on sellaisia henkilöitä, jotka on jollakin tavalla maailmaa muuttanut, niin kannattaa aina tutustua niiden elämäntarinoihin ja minkälaisia haasteita. Ja sitten joskus myös se, että se tuntuu, että ne olosuhteet on varmastikin ollut ihan täysin erilaiset ja ne nyt on vaan ollut niin älykkäitä ja muuta. Niin monesti ne on saattanut olla hyvinkin yksinkertaisia ideoita ja juttuja, mistä on lähtenyt isotkin yritykset liikkeelle. Kannattaa luottaa omaan tekemiseen. Voidaan laittaa rekordi pois päältä. No niin, kiitoksia haastattelusta ja tsemppiä teille kaikille opiskeluihin ja onnea matkaa ja toivottavasti jollakin tavalla enemmän tai vähempi yrittäjyyttä päädytte kokemaan tai testailemaan samoin mitä töitä sitten ikinä teettekin. Tämmöisin terveisin voimme päättää tämän yrittäjyyskeskustelun. Kiitoksia. Kiitos. Morjes.